Nuorten leffat esittää. Tontun tarina. Missä minä oikein olen? En muista viimeisestä mitään. Pukki, hetkinen, eihän tämä ole kotini. Näin kyllä joulukuusen, mutta ei se ole normaali. Eikä edes aito. Hetkinen, mikä lappu minussa on? Oi vihvit. No, minä, Tero Tonttu. Minä, Tero Tonttu. Kaikkihan minut nyt tietää. Mitä tämä nyt on? Missä minä olen? Mun pitäisi ostaa kaikki. Tai no ei nyt kaikki mutta mun pitäisi ostaa jouluvalot, joulun ja ihmepuikot. Tai no ne onkin jo tossa, mutta siitä on syöty jo paljon, niin uusi puikko mun pitäisi ostaa. Ja mun pitäisi ostaa 2 tuosta vielä syöty. Ja mun pitäisi ostaa vielä kaikkeen. Katsotaanpas tässä vielä. Ei 5 sentin paria. Niin. Nimenkin jotain elämää. Olen Tero, siis se Tero. Siis se, kenet kaikki tuntee. Tero Tonttu. Ja missä on joulupukki? Kuules. Tonttu. Täällä ei ole mitään uusia joulupukkeja. Se on näköjään jossain huitsassa, mutta tänne sä et ainakaan kuulu. En ole mikään patteri, olen oikea. No. Soita vaikka tyttöystävällesi ja kerro minusta. Minä soitin kyllä 112. Kiva numero tyttöystävällesi, mutta minun olisi nyt kiire. Halo, onko siellä 112? 112, hätäkeskus, kuinka voin auttaa? Talossani on Tonttu ja se on pieni ja se on mennyt väärän osaiselle. Tai en tiedä, mutta siellä tai hatussa on joku lappu. No siis, niinkö sun pitäisi soittaa jonne mielenterveyskeskukseen tai jotain? Mä oon terve, et sä tiennyt. No ei siltä kuulosta. Sun talossa sun tonttu, linja taitaa pätkiä. Meille tulee nyt tärkeämpää puhelua. Kuopiossa on joku palo, moikka. Aha. No kiva. Tyhmää puhelua sitten sieltä. No kuules Tonttu, mistä ikinä ootas? Mä katson mistä sä oot tullut. No kurvatunturilta, mutta mietin missä olen. Ei, tässä lukee korvatunturi, tässä lukee Madassa sä oot tullut. Ja nyt mistä sä ikinä oot tullutkaan, sä kuules lähet todella kivaan paikkaan. Tää on tosi kiva paikka, minne sä joudut takas siinä, mistä tulitkaan. Eikö se kiva? Jee, joulupukin luokse. Mä oon niin ikionnellinen. Tonne! Häh? Siis mä en edes tiedä missä mä oon. Joo, no ei sitä minua kiinnosta. Haluatko sit toiseen paikkaan? Toinen vaihtoehto on kaatopaikka. En halua minnekään. Haluan olla täällä. Haha. Pääsin vapaaksi. Nyt pitää mennä pakoon. Minä aina aseen kyllä vielä. Voi ei, nyt piiloon. Sopiva kenkä. Kunnon syvälle. Ettei hän löydä minua. Voi. Millaisen liemeen olen joutunut. Minä annan sinut. Ja tuon tai tapan. Tai se on oikeastaan sama asia. Ei ikinä ole. Kun pukki saa kuulla, tuo mies ei saa lahjoja. Täällähän on vielä ole. Voi ei! Tontun elämää jatkuu siis kakkososassa.